noita Aro ja Homo. Aro ja Homo. Aro ja Sössi se eka, niin pitää tehdä nääkin uudestaan. No en nää. Mikä vittu se nyt olikaan, oota. Meni ihan hyvin. Tuus kertoo näin yhdet jutut, kun tuo Aro ja Sössi sinä. Sano nyt siinä, että vittu Eppu Vatainen saatana. Mikä ne jätkä toi? Mikko Tuukkanen ja Eppu Vatainen. Tuukka Mikkonen ja Vataase Eppu. Nyt temppuja. Joukko.